minä pienen Valamon vois voittaa. Mut luoja on piilinna, rantaudu ei maa, se tyrskyt purjat rantaa maasentaa. Dallapää ja Valamo vuodelta 1930. Tänään seilaamme Laatokalla ja vierailemme Laatokan helmessä, Valamossa. Laatokka, aallokas, oli Karjalan meri, laajoinen ulappoineen, monine saarineen ja vuonoineen, ja salaperäinen kuvajaisineen, mutta myös vaarallinen, äkkiä nousevine sumuineen ja myrskyineen. Monelle Laatokka antoi elannon, paljon oli kalastajia ja hylkeenpyytäjiä, mutta paljon Laatokka myös otti. Joku palasi jääarkussa, moni ei koskaan. Pekka Jermalainen, eli Vassa-Pekko, oli Laatokan kalastajia. Hän muisteli kalastusta purjeveneellä ja moniaita saaliita toimittaja Urpo Peltolalle vuonna 1963. Kun Pekka Jermalainen, eli Vassa-Pekko, joskus vuosisadan vaihteessa lähti ensimmäisille kalaretkilleen Laatokan ulapoille, se tapahtui aivan toisissa olosuhteissa kuin 2-3 vuosikymmentä myöhemmin. Silloin lähdettiin näet purjeveneillä, eikä kai ollut leikintekoa luovia tuntikaupalla myrskyävällä merellä, niin mereksihän tuota Laatokkaa sanottiin. Kyllä, se, ja meren toimet silloin oli kai hyvä tuuli ja oli hyvä sate ja sitten oli vielä kova tuuli ja ei ole leikinteko, kuulkaa hyvät pojat, se oli miehen teko ja sieltä piti pyrkiä pois ja mennä ja tulla. Verkkoa piti tehdä, laski vettiä silloin, kun oli vaan tilaisuus. Ja oli joskus sellaisia paikkoja paljon, että tultiin tyhjän miehenä pois, kun ei saa töitä tehdä, niin tulet pois ja makkaa yö kotona, leppää kaiken rauhassa ja huomenna oli uusi asia. Niin, sellaista se oli. Verkkoa kuottiin talvet, pitkät päivät ja yöt lisäksi ja siinä menetettiin aika. Seuraavaa kesää varten täytyy saataisiin pyydöt kuntoon ja niin poispäin. Mutta kesä oli paras kalastus ja keväällä alkoi kalastus jo aivan huhtikuun lopulla. Harjusta pyydettiin ensittäin verkolla, sitten alkoi tarpuskapyydä. Minkälainen tuo tarpuska muuten oli? Tarpuska oli sellainen 170-180 metriä pitkä ja 6 metriä korkea. Ja tämä oli kovasti korkeutettu yläpuoli, että se pysyi vie pinnalla. Tarpuska oli sellainen, että kun kala eli rannas, iltaisin lähtien rantaan, siinä 5-6 aikaa pantiin tarpuska veneen kuivanna ja lähdettiin lillimään ja ensimmäiset siijat kun saatiin, pantiin ne suolaa iltaa vasta ja sitten tehtiin yöllä. Tuli rannan ja siinä oltiin yösyöntä vähäsen ja aamuvettua taas. Että kalako elsi ympäri näin, pyörittiin se ja sitten siinä oli 3 miestä. Perämies laski, alapalamies laski toinen mies ja 3. mies sousi ympyrää. Se pantiin näin kiinni, ympärä muuten apajaksi. Ja sitten se vesi, missä pidettiin tarpuskaa, niin se piti olla suhteellisesti matalan vesi vielä kun 6 metriä, että se ei saanut olla liikaa korkea se, tai syvä vesi. Yhden kerran myös saatiin 79 kappaletta siikaa, 3 ahventa ja 2 lohta Polvonan niemestä tarpuskalla. Niin, kaikkein ankarimpia retkiä taisivat todellakin olla ne, kun vielä purjeveneellä lähdettiin tuonne kauas Laatokan selälle verkkojatoja ja pitkää siimaa noutamaan. Juu, ne oli ankaria matkoja. Etenkin tuuli hyvä ilmalla oli hyvä olla vaikka usein tuvassa, mutta tuulojan tuuli ja pyydöt piti katsoa kuulla tuulellakin, jos vaan voimaa riitti. No mitenkäs kun siinä nuo purjeet oli, niin eikö siitä ollut pari purjetta veneessä? No 2 purjetta oli, mutta kun oli kovasti tuuli, niin älä pane 2 purjetta päällä. Kuule, kun oli kova tuuli, niin pane etupurje päälle raina, ilman rainattakin, siinäkin on liika paljon tuulta. Muuten ne Laatokan veneellähän pystyy myös luovimaan, eikö totta? Kyllä, ne oli ensin luokkaisia aivan luovimaan. Siis se köli oli kuitenkin melkoinen. Pitkä ja lastikas vene, ja mitä kovemmin tuuli, niin kyllä kyyti oli paremmin vielä kuin joku laivalla. Se oli sellainen kyyti kyllä, se kyyti kelpaisi.
mutta pistää välistä soutaakin. Ankarimmillaan Laatokan kalastus oli talvella syysmyrskyt, talven jäätävä kylmyys. Joulu-tammikuussa vielä kalastettiin täyttä päätä, eikö totta? Kyllä. Valantka-siikahan alkoi kutunsa siinä marraskuun lopulla, joulukuun alussa. Joo, marraskuussa alkoi ja joulukuun puolella lapettiin pois. Että vaikka rannat alkoivat jo jäätyä, niin merelle piti mennä. Kyllä, aalla tuli jääs, mutta se keskimeri, se jäätyt vaikka maaliskuussa ja sitähän kalatettiin ihan ne, mikä se vaan voitiin käydä merelle. Sieltä varmaan tulee vuosien takaa mieleen joku erikoinen juttu. No oli yksi kuule sellainen juttu justi, että me lasettiin verkot vetteen ja puolivälis joulukuuta käytiin kuule katsomassa verkot ja ilma oli hyvä. Ja isä sanoi aina tällä viisi, että nyt kun menette merelle ja päästä sinne, sit tuokaa verkot pois. Me katsottiin verkkoa molemmat rääyt, kaksi räätyä, meillä oli 13 verkkoa räätyä. Kummannekin katsottiin ja lohta saatiin siinä vähän yli 40 päin ja lohi oli suuta 3 kiloa män ympärsi. Ja riiputaan kuule siinä korkinauhaskin ja mentä lähti kotiin päin ja kotiin ja me lähdettiin. Sitten ajateltiin veljekset, että on 3 veljestä siinä. Jos saisi vielä yhden kerran käydä tuolla merellä, niin se on hyvä saalis. Talviin vasta lähdetään elämään ja talvella ei myö kalasteta. Talvellakin piti leipää syödä. No kuule, yhdenlaiset kuin pyhän niin kuin arkennakin, se oli samalla viisi. Ja me lasettiin se korkki pois käestä ja me pantiin purjevellätiin kotiin. Tultiin kotiin takaisin, isä kysyi heti, että no toittako verkot pois? Ei tuottu. Ei voiko työtä tuon, että se tahtoo taas jättää meille verkot sinne. Sitten oli 2 viikkoa aikaa. Tuulta tuli pakkane, jo oli 20 pykälää pakkasta. Sortanlahti käy jäähä, Riiskanlahti käy jäähä, Polvanaan myöt, ulkoranta oli sulaa. No hyvä on. Nyt on pyhä sekä kesä ja kallet renkin palkat. Siellä on verkko viessä ja me ollaan täällä maalla. Ja ainois kuule pitää tottua ja totella isän kala sanaa, että tuokaa verkot pois. Että tullo se talvi kuule tänäkin vuoteen ei se kylmyys tule, kylmää riittää. No sitten oltiin siinä ja tehtiin ja veikattiin ja jo tehtiin melkein niin kuin kiel, tehtiin pöytää ristikin tällä että kyllä, nyt se on taas aamen. No hyvä on. No päästiin sitten tammikuun 1. päivään. Tämä tapahtui silloin 1912, ottakaa huomioon, tämä ei ole eilisen päivän asia. Sitten tuli 1. päivä tammikuuta ja 13. Suvi-ilma. Niin suvi-ilma, että oikein oli helppo olla ulkonakin, kun oli lämmin. 2. päivä tammikuun oli samanlainen. No niin, jo 2. päivän mentiin jo Sorttalahtiin. Hevonen valja ja 3-4 miestä siihen ja jo katsottiin, miten maisema täällä on. Maisema on silleen, että se on jäästä ja tälvissä ja hyvä ilma on. Ei tuultkaan hyvin paha. No oli tuulta jonkun verran. Vene kun saatiin vetteen siihen Kukopeko rantaa, niin sitten pantiin molemmat purjeet mastin kanssa veneeseen ja airot, 2-3 isoa korria, koukuskorria. Jos saa mitään kalloa, niin sitten ne saa panna siihen. Ja sitten 3 miestä, 3 Järvelaisen veljestä käytiin veneeseen ja isä läksi hevosen kanssa kotiin. Ja siinä oli 15 kilometriä matkaa verkolla, missä oli verkko. Verkko oli 5 kilometriä vielä saaresta yläpuolella. Siis Konevitsan saaresta? Konevitsan saaresta yläpuolella vielä. Ja kaikki oli tyyni ilma silloin männessä, mutta sitten kun päästiin verkolla jo, saatiin kuppuvenniä, niin alkoi tuulla pohjoisesta hiljaksi ensittäin. Mutta se 12-verkkoinen rääty, kun lapettiin venniä, niin kuule, siinä meni 2 tuntia aikaa. Mutta sillä aikaa nousi tuuli kovaa. Ja vielä 1 rääty vielä lappamatta. Ja me lopetaan sitten toista räätyä, käytiin lappamaan sitä ja sitten saatiin siinä 8 verkkoa venniä jo. Ja tuulta oli jo niin paljon, niin että joskus antoi oikein hyvän losahuksen
vettä veneen ja kolmannen miehen piti jo mättää vettä välillä pois. Sitten isä tai vanhem veli sanoo meille, kuulkaa pojat, eikö lähdetä pois ja jätetään tämä työ kesken. Meillä tulee ilta päälle ja pimiä ja tuun nousee joka minuutti. Niin minä sanoin siihen hyvin tiukasti vasta, että kyllähän myö nämä verkot nyt väätää pois, tämä 5 verkkoa täältä. Niin hän sanoi, että no vähä 1 verkko siitä pois, niin tuumi mitä tuumi. Ja mie vei sitten 1 verkon pois ja väättiin se välillä ankkurkiin pois niin kuin kuului ja 4 verkkoa jäi siihen ja kuppu seisominen. No tänäkin päiväsi, mutta siitä väliä. Mie keikasin sitten keula ja panin keulapurjeen päällä täytien rainaa. Vanhi veli käy perään pitämään ja nuorman veljen kanssa pantiin ne raassit kiinni. Telijo, niin kuin kuuluu muullakin piettiin. Niin työttää usko kuule hyvät ihmiset, kun se vene oli köykäinen. Se oli niin kuin lastu viepäille, lastis ollut vene. Ja sitten oli 5 kilometriä ajettava siihen Kossan päähän, mikä on Pohjois-Kärellä tuosta Koneisten saaresta. Siinä oli se Kossa, pitkä matala, missä kuohuu vesi kovasti. Siinä piti välittää ja päässä niiden laineihin lävitse, se oli matala. Sitten kun päästiin pois, niin sitten Riihrantaan myötä ettiin tänne Etelä-Satamaa tänne Relkan päähän, mikä oli sitten jo kostetta ja ei mitään. Sitten oli jo pimiä, täyspimiä, eihän se nyt talvella niin pimiä olekaan, kun lunta on maassa ja monta muuta. Niin se oli sellainen asia, kun päästiin siihen Relkan päähän, niin sitten piti 2 tuntia luovia sitä 2 kilometriä ennen kuin päästiin satamaan. Kun nähtiin mitään. Vähän se ei... Niin, sakea lumipyry. No kuule, sakea lumipyry ja kova tuuli. Niin, että et saa silmiä auki, se oli sellainen tuuli. Mutta täytyy silmät olla auki ja aijaa. Ja 2 tuntia luovuttiin sitä 2 kilometrin matka ja viimein päästiin sitten Luostarin satamaan. Ja miekin hyppäsin sitten vielä onnen selässä oikein niin kuin hyvällä mielellä laiturille. Ja otin mennessään vielä venneen pitkän kokkanuoren ja panin 2 kertaa ympäsi pollarin ja sanoin vielä, toistakin kuulit pojat, että kyllä sä nyt pysyt tässä, kun kerta sai jalat kuivalla maalla ja vielä laiturille. Sitten otettiin se vene siitä ja vietiin vielä sisälaituri sinne. Purettiin sinältään kaikki verkot, kalat otettiin pois. Kallaa meillä oli vielä 38 päätä oikein suurta lohta 3 kiloa ympärsi, että ei se tyhjäksi se reissu, se oli hyvä reissu. Ja vaikka se 4 verkkoa jäi sinne, mutta mitäs näistä, niistä ei enää puhuta mitään. Se tarina oli sellainen, meillä tuli yksi tuntematon mies kotona oltiin ja pyysi miten kyytiin vähän niin kuin etemmäksi kulkemaan ensi aikana. No kyllä he haastoivat sen asiakin, mikä se asia oli, ja myös sovittiin 3000 markkaa hintaa vielä siitä reisusta, ja ajettiin 4 tuntia saaresta eteen, pääsin Milskien luvulle, ja sieltä pantiin kuule semmoinen lasti päälle, mutta se lasti oli kuule niin kivealmy. Mennessä tehtiin kaikki hyvät naarapelit, niin kuin se pitää ollakin, otettiin, ja 2 tuntia, no tunnissakin meni se ympäri, ja ei käy kiinni se lasti meillä pohjastakin, kun se oli pohjassa lasti. Se ei ollut pinnassa. Ja viimeisellä käy kiinni, kun lähdettiin toista puolta naaraamaan ja kuule lasti nousi ylös. Ja siellä oli pitkä paksu nuora ja joka 10 metrin päässä oli 10 kanister siinä. Ja sitä kun myös sitten pantiin ja sitä ei ollut vähän. Sitä oli 1800 litraa siinä pitkässä köydessä päällä ja tämä veti melkein 2 tuntisen lastaminen meillä ja sitten lähdettiin keskimerta myöt ajamaan semmoiseen ilmasuuntaan, niin kuin sanotaan pohjoista kohti. Ja ranta saavutettiin, kanisterit kannettiin kaikki maihe, selvää metsää eikä mihinkään päin. Ja 3000 markkaa saatiin rahaa ja saatiin 1 vuotava kanisteri pikkusen mehi, saatiin vielä palkaksi sekki ja lähtiin pois ja tultiin Sortanlahtiin sinä yön aikana. Sitten minä aamuisin menin katsomaan venettä taas, niin kuin kotona lähtisi, miten vene on, niin tikka tulloo minulle vastaan. Niin luotsi vanhin. Luotsi vanhin. Sanoo, kuulahaa Pekko, älä mene. Mitä mie? Mistä jo viimein olitta? Minut missä? Kuule. Kuulkaa hyvät pojat, olkoon viimeinen reisu tämä, kuulkaa. Tästä käy pahasta.
No ei sen perästi myynä tehtykään riisluja, mutta 3000 markkaa 1927 vuosiluvulla, niin 3000 markkaa oli pitkä penni, siis sait myyä monta lohta.